Tauko tässä tervehdys. Hei, äh, sellaisilla ajatuksilla tänään, tai tänään illalla, että tota, äh, kun sä äh, sitä sun päivää, niin jätä sinne semmoista pientä huokosuutta, jotta sä ehdit välillä niin kuin pysähtyä ja sä pysyt niin kuin kartalla siinä, mitä sun, äh, päivä, mitä sun tarvii niin kuin tavallaan päivässä tehdä. Ettei käy niin kuin taukotorstailla tänään, että tota, meinaa unohtua niin kuin koko, koko videon teko. Eli hyvin suunniteltu on puoliksi tehty myös tämän niin kuin tauottamisen näkökulmasta ja palautumisen näkökulmasta. Taukotorstai silti kiittää. Moikka!